Kani, sun kuufi on hieman paskana. Pitäisikö? Vai. Ei, se näytti ihan erilaiselta äsken, mutta sitten ne tuhalaiset. Ei se mitään, puhilla oli vaan sellainen piirretty puu ja se oli kauheampi. Vai, ettekö te usko mukaan minua? Minulla on todistusaineistoa, luultavasti. Antas kun kerään toukkien ulosteen. Joo. Minulla on täällä kokkikirja. 1001 tapaa tehdä hunajaa. Vau, wow, ruiskoa en ole vielä kokeillut. Tällä voi ruiskuttaa hunajaa suoraan suoneen. Suoneen. Kokeillaanko sitä heti? Minä... Joo, nyt mennään vähän hakemaan ruiskoa. Toi yhden puun takana oli yksi hämäränäköinen äijä, joka saattoi myydä sitä. Ja voisit lisätä siihen vielä minulle porkkanaa. Niin, ja mulle jotain kivaa. Joo, minulle häntä. Ja minulle kaikki rikkaudet. Juu, ja vieteriä mulle, ja banaanisplitti. Ei, ja hyppykeppi. Ja oli uudiseen, siitä tiikerit pitävät parhaiten. Oi, kello! Kello on jo liikaa, kello on kohta uusi vuosi. Vie sä nyt sinne kalliolle. Vauhtia. Nyt perkele. Nyt mennään. Sinun täytyy heittää sen nelman. Toivottavasti tuulen suunta ei ole kääntynyt. Oi voi. Minulta tulee ihan viipeellä nämä minun jalanjälkeni. Mennään sitten heittämään. Oi, mutta entä jos tuoli ei tule oikeaan suuntaan? Katso! Puhaltaa lenteen. Oho, nyt mennään. Ei, se lentää Ruotsiin eikä Lappiin! Satana! Tällä me saadaan herätettyä se paska. Tää narkkari myy meille ruiskuja. Puhutko nyt myyrästä? Kyllä. Mitä selvittää täällä oikein riehutaan? Tulin kuka herättää minut kesken talvihorrokseni. Sinä kuulemma myyt peräruiskeita. Niin, hunajaruisku. Tiko haluatte ruiskia hunajaa? No, joko suoneen tai pyllyyn. Kuulostaa terveelliseltä. Tästä minä veistän teille kunnon ruiskun. Hou! Se on pukki! Ei kun se onkin vaan Nalle puhuppukia todena pukiks. Luuleeks te mua ihan tyhmäks? No niin, banaanisplitti ja hyppytynnyri. Jee! Kivaa! Vai, olette te kovin ystävällisiä. Mutta en oikein ymmärrä. Ilmeisesti pääsimme johonkin diiliin. Joten kun olette oikein pulskia, niin voin syödä teidät. Syödä! Joku on syönyt siellä. Kuka vittu hän on? En yhtään tunnista pyllystä. Kani, anteeksi. Helttava. Ole hyvä. Ai, se peräruiske tuli viimein. Ai. Nyt tämä menee niin. Hei, siellä se menee. Tuolla se on. Ottakaa se kiinni. Pukki on ihan jäässä. Minä varaan sun kämpään, jos et palaa. Okei. Mut älä päästä tikruu sinne. Mä en lupaa mitään. Siitä on 3 päivää, kun myyrä kuoli. Se jäi ton tukin alle. Ettekö te muista? Mut eikö siinä ollut sen kolo siinä alapuolella? Ehkä se putos vaan sinne. Toisaalta ei pääse ulos sieltä. Niin. Mistä se saa happea? Olen niin surullinen. Ettekö te välitä yhtään myyrästä? Vai vaan käytitte häntä hyväksi? Voi, totta kai me välitämme myyrästä. Myyrän oli kummisetäni. Jep. Myyrä. Sillä oli hassu ääni. Tämä on joku härveli, jonka tunnen päähäni. Ilmeisesti. Se on tuo pinasu. Mitäs herra puhsai? No täytyy myöntää, että... Saan joka joulu tämän, mutta en oikeastaan pidä edes tästä. Sanat mulle joka vuosi tätä hunajaa, mutta mä haluaisin mielellä tää muuta välillä. Siis onhan tää hyvää, mutta... Siis hyvähän se jo on, mutta kun sä 5-vuotiaana tykkäsit niin, siis niin kauheasti. No, ehkä ei se nyt on niin väli, että ei pitäisi lahjahevosta katsoa suuhun vai mitä. Onhan se ihan maukasta, mutta voitais jakkaa se. Haluaisit sä mieluummin jaffa keksiä, jos on hunaja täyte?
Joo, se olisi hyvä. Oh. Oh, hassu karhu. Risto, sinä puristat aika kovaa. Risto. Tuoksut kardemummalta.